kakkonen, kutonen, kakkonen ja B-finaalista. Kun lähdetään liikkeelle, kolma, mutta ulkoa on tulossa nousia näkymään. Kolman kakkoseksi, Ruoppa kolmantena. Ja Mattila pelas kovaa peliä tuolla takakaarteessa. Ruoppa joutuu ottaa ulkoladun ja se kostautuu välittömästi kaksi. Menee ohi, Elina kuittaa yhden sijan itsellensä, on siellä kolme. Mattila kärjessä, Holma kakkosena, Kuva ja kolmantena. Nelosena on nähdäkseni Ruoppa. Kyllä vain, Kokemäen Kiksen kuljettaja tulee Ruopan takana, Mäkipää sijalla viisi. Ruopan takana Mäkipää sijalla Ruhanen, Kurki ja Kiikoisten Korpela. Kaksi kierrosta matkaa ruutulipulle, nelikko on hieman erkaantunut ja näin viidentenä oleva Mäkipää joutuu miettimään tekemään uusia kuvioita. Kakkonen menevät tässä A-finaaliin, Holma edelleen on sijalla kaksi, mutta mitäs tekee kolmantena oleva Kuva ja pystyykö hän vielä ammentamaan, kun kärki vaihtuu. Holma nousee ykköseksi, näin Mattila on kakkospaikalla ja tuo oli paha mutta Mattilalle juuri väliin erissä. Ruoppa edelleen tarkkailija roolissa, Kuva ja saavuttaa Mattilaa, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle. Ja tämä on Holman kannalta hyvin miellyttävä tilanne ajaa kärkipaikassa, koska kakkosen oleva Mattila, hän joutuu edellä menemään sijaan viettimään takana olevia kuljettajia ja se näkyy tuloksessa välittömästi. Näin Holma on prässäämässä tuolla takana, mutta hyvät eivät riittäneet Janikan kalustolle pääsuoralle. Minä tekee tämä viimeinen mutkaus. Nyt lähtee Ruoppa vielä haastamaan Kuvajaa. Nouseeko sieltä ohi? Ei pysty nousemaan Kuvajaa vastaan tilanteeseen. Ja nyt pelataan sitten upporikasta rutiköyhää Mattilan silttuusta. Holma tulee tästä lähdöstä menemään päivän päällä finaaliin. Ja kuka toinen? Kyllä se on Mattila, hän piti tilanteen hallussaan ja dominoi selkeästi kuten eräs kivi.